No morjens vaan teille kaikille, se on Gryffi täällä taas. Tervetuloa jälleen Diversity Ykösen pariin. Ja me pelaillaan tänään taas siis Kokin kanssa Diversity Ykösen. toi oli aika paha. Aika paha. Melkein oikein äänetti, joo. Hei, mihin me mennään? Kertaa. Hei, dropperi. Mennäänkö dropperiin? Okei, mä menen eka. Ei sitten. Dropperia. What? Sä hävistä. Ei, mä varmaan pitää, mä menen tästä alas vaan. Ei. Mit? Väärä suunta, hyvä kokki. Väärä suunta, hyvä kokki, huomasin. Sä saanut sut saamaan kuolema, ensimmäisen kuolema. Oh shit, tää lähti vähän, mä vahingossa peruutin tähän. Ihan sama, mä pääsin ekalla. What? Mä sä otit täällä dropperissa. Joo, olen. Mitä, okei, no mäkin pääsin ekalla. Good, GG, VP. Molemmat on päässyt ekalla, paitsi mulla on toi yksi ylimääräinen kuolema vahingossa. Mene. Oi, no niinku tästä, jos sä häviät tässä, you are noob. Niin, mikä sä oot? Arvaa kuka pääsi ekalla. Arvaa kuka pääsi ekalla. Pro player, jos kuolee yhden kerran, sitten pääsee. Noni. Mulla 1-0, hei. Noni, let's go. 1-0. Hei. Hei. Noni, oi. Hei. Shit. Oi, tuli vähän hankalampi. Joo, mä odotin, että mä olisin päässyt tonkin ekalla, mutta ei ehkä ihan. Tokalla ei sit. Tällä kertaa, mutta hei, mä pääsin sunkin puolesta. Niin ei, shit. Nyt mä en saa nyt ei saa failata, ei saa failata. Ei. Okei. Okay. No niin, hienoa. 2-2. Yes. No, 2-2. Oi, tuolla hieno tempi. Pus pois. No mene nyt sinne. Meidän, hei. Sinne. Mitä lukee kyltissä siellä? Sä rikot sen tortsin. Mennä. Return to hub. Ei mennä sinne. Sä rikot sen tortsi. Juu tai! Jihe. Mene! Ei! Noni. Nyt. Jos sä et pääse ekaa tätä läpi, noni. Mä kämmäsin sen ekaan lankkuun. Ei, mulla on pilvet päällä. Ei! Mennään se hetki, mä pistän pilvet pois päältä. Samalla kun sä pistät ne pois päältä, niin mä finishan tää sun puolesta. Et varmana finishan läpi, hei. Ei. Mene! Oho! Hei! Mene, ei! Ei. Ladies first, ladies first. Minä olen 2-2. Ei ku, no edelleen se on, mulla on tasoissa, 4-4. Oh, no come on. Eikö, niin sä katot kuolemia. Mene! Kyllä. 4-5, hei. Noni, kyllä sä pääset, hei. 4-6. 4-7. Shut up. 4-8. Oi, kyllä. Tää on rasittava. 4-9. Rasittava. 4-9. Mä näen jotakin muuta kuin pilviä. Onko sulla pilvet pois päältä? Mitä ei ole pois päältä? No, katsotaan. Siis ei ole. Oi, mutta mä silti en päässyt läpi. Nyt heitän pilvet pois päältä. 40, hei. Sä niinku oot yli puolet edellä. Näin. No nyt ei pilviä täällä häirittämässä. Niin ei, mutta sä oot silti yli puolet edellä. Tiesit sä? 40. Oho. Edellä kävijä. Oho. Ei, mitä? Ei. I'll bless the Pluton. Hei, katsotaan siellä Ender-portaali. Mennäks me? Ei mennäkään entiin. Ei! Oho, hei! Joo. Mä en tiedä, tää on vähän vaikeempi, kyllä. Ei tää vaikea, kun tunteella vetää tästä pikkuhiljaa. Siis toi niinku vaikuttaa sillä, että sun mineukkos menis nopeemmin. Siis tää on joku graafinen. Meniks sä sen ekalla? Mä en mennyt ekalla, vaan mä menen taidolla, sanotaan näin. Hei, et sä fuskaa. Hei. En fuskaa, mä menen taidolla. Jääpä odottaa, että niinku... Näin, kato, pikkuhiljaa. Kyllä se vielä sullakin joku kerta onnistuu. Pääsin. Okei, sitä mäkin tuun. Tyttyry, ekalla ei päässyt. Noni, nyt se on 9-12. 9-13, noni. 9-14. Ei ole niinku mitään järkeä mennä hitaasti, mutta voi vaan yrittää kuolemalla näitä. 15. Noni! Suutu joo! Come siis, on. Siis sä oot oikeesti niinku ihan pro. Pakko mä sanoa. Hyvin. Niin pro. Hyvin pro. Meneekö yli 20? Oi, mä kuollu siihen. Tyttyry. Ja seuraava. Ei! Jääpää. Paljon sulla HP? Mulla on puolet ainakin. Ei si. I'll press the button again. Yli. Ei se jatkunutkaan. Okei. Noni, mene. Noni. Let's go. Hyppää yli. Ei. Oi. Ekalla, kyllä. Et oo, sekku. Ai että. Siis, mä meinasin sanoa, että tää näyttää aika vaikealta, mutta ei tää mikään vaikea ollu. Mä et sano yhtään mitään. No ei, sulla voi mennä sille 19. Oho! Voiko? Ei voi. Mitä? Ai. Oiko, nyt on tosi... Hei! Oi, kiitos. Mitä? Tää on punkki.
Ei, toi on vaikee. Tossa menee hetki. Tossa menee hetki. Niin lähellä, niin lähellä. Ei, tossa on se yksi, siellä niinku yksi kola, mistä pitää päästä. Mm. Se tekee tästä vähän niinku astetta vaikeemman. Shit. Kyllä tosta on mahdollinen päässä, mutta siinä menee hetki ehkä. Ei! Pääsitkö sä läpi siitä? Mä pääsin viimeisen kohtaan, eli joo, mä pääsin nyt kahden kolon läpi. Ai jaa, noniin. Noniin! Suutu jo. Ei! Mitä? Nyt. Noniin, mitä? Meneekö vähän aikaa? Nyt hiljaa siellä alhaalla. Noniin, ei ollut vaikee. Helppo. No shit! Mä pääsen sitä läpi, mutta en niinku elossa. Täällä näkyy, kun jätkä tippuu nimenomaan sitä läpi. Sitä ei, toi meni ihan ohi. Easy peasy lemon squeeze. Mä en voi nyt jäädä häviölle tässä. Okei, mä voin jäädä häviölle. Easy peasy. Nyt hiljaa. Keskity kokki. Ei. Is game KK. Easy. Ei. Se on yhden päässä, niin sit me ollaan tasoissa. Ei kun kolmen päässä. Kahden päässä, niin me ollaan tasoissa. Yhden päästä. You lose. Ei. No joo. You lose. Yksi vielä, niin me ollaan tasoissa. Ei, kun kaksi vielä, niin me ollaan tasoissa. Good day, sir. Ei. Shit. Siis miksi mä nyt kämmään tässä yhdessä nämä kaikki? Siinä tosi ei. Ääniefektiä. Miten sä pääsit ton? Mä menin sitä täydellä taidolla. Ei, ja taas ohi. Hei. Sun pitää suunnista oikein. No ole nyt hiljaa sinä suunnista ja kyllä! Sä pääsit mua yhden edellä. No niin, hyvä. Hei, siisti. Enter the dragon. Aika siisti, hei. Oh. No niin, press the button while you win. I got the wound. Hei, epäreilua. I no. got the wound. No niin, tosta noin. Ei, mä en saanut sitä inviin. Mene sinne. Hyppää chestin päälle. Ja hei. Ei. Kyllä sä sinne vielä joudut, hei. Hyppää uusiksi. Okei. Oi. Noin. Ei. Sinne jäi. No mä tuun Glyffin seuraksin. Ei, en pääsekään. Mut hei, tosiaan. Nyt on mun vuoro lopettaa, kun Glyffi kerrankin aloitti. Kyllä. Oli tosiaan ihan mukava... Oho, hups. Mukava mappi, tai mukava... propperi. Itse asiassa normaalia helpompi. Oho, kyllä, päästiin Glyffin pois. Kyllä, tuo oli helppo. Että loppuakin kohti se periaatteessa helpon tuhi, jos tässä on oikea sana. Niin. Kyllä. Mut hei, mä itse asiassa... Ei, shit, mä hävisin yhdellä kuolemalla sulle. Ei. Miten toi on mahdollista? Oi joku. Näistä käykö, on pro vastassa, että aina ei voi voittaa. Ei edes joka kerta. No ei todellakaan. Mut hei tosiaan, jos piditte meidän parkourista, niin jättäkää tykkää parkourista, kun... dropperista. Jättäkää tykkäysnappia. Jos tosiaan nyt tökkää nyt tsekkaa vielä Glyffin kanavaa, niin käykää ihmeessä se tekemään. Ja sama tietenkin. Toisinpäin. Sommassakin kanavaa. Me nähdään ensi videon parissa. Se olisi sitten tältä erää. Moi moi. Moro!